Hei, nimeni on Silja Tonteri ja toimin Mehiläisessä työterveyshoitajana. Tässä videossa kerromme sinulle työterveyden palveluista ja niiden käytöstä. Videossa käymme läpi, miksi työnantajasi tarjoaa sinulle työterveyspalvelut ja mitä sillä tavoitellaan. Mistä kannattaa aloittaa, kun tarvitset apua työterveydestä. Kerromme työpaikallesi nimetystä moniammatillisesta tiimistä ja heidän vastuualueistaan. Sekä esittelemme työterveyden tarjoamat monipuoliset tuet työkykysi edistämiseen. Miksi työnantajasi tarjoaa sinulle työterveyspalvelut ja mitä sillä tavoitellaan? Työterveyshuolto on työnantajasi tarjoama tuki, joka auttaa sinua jaksamaan ja onnistumaan työssäsi. Työterveyshuollon tavoitteena on yhteistyössä työnantajan kanssa edistää työhön liittyvien sairauksien ja tapaturmien ehkäisyä, parantaa työn ja työympäristön terveellisyyttä ja turvallisuutta, edistää työntekijöiden terveyttä sekä työ- ja toimintakykyä työuran eri vaiheissa sekä edistää työyhteisön toimintaa. Sairaanhoidon palveluiden tarjoaminen työntekijöille on työnantajalle vapaaehtoista. Tämä tarkoittaa esimerkiksi mahdollisuutta hakeutua lääkärin vastaanotolle äkillisissä sairaustapauksissa. Terveyden ja työkyvyn tukeminen on yhteispeliä työnantajan, työntekijän ja työterveyshuollon kesken. Jokaisella toimijalla on vastuunsa terveyden ja työkyvyn tukemisessa. Työnantajan vastuulla on järjestää ja kustantaa työntekijöilleen lakisääteinen työterveyshuolto. Työnantajasi on valinnut työterveyden kumppaniksi Mehiläisen, jolloin me Mehiläisessä tuemme työpaikkaasi kaikissa työkykyyn, työterveyteen ja työturvallisuuteen liittyvissä asioissa. Työntekijän vastuulla on huolehtia aktiivisesti omasta työkyvystään ja hakea tarvittaessa apua haasteisiin joko työterveydestä tai keskustelemalla asiasta esihenkilön kanssa. Sinun vastuusi työntekijänä on noudattaa työpaikkasi yhteisiä pelisääntöjä, kuten sairauspoissaoloihin liittyviä ohjeita. Tämä varmistaa tasapuolisen kohtelun kaikille ja myös me työterveydessä toimimme näiden samojen periaatteiden mukaan. Vastuu omasta työkyvystä on siis yhteispeliä, jossa työnantaja luo turvalliset työolot ja tarjoaa tuen, kuten työterveyshuollon. Ja sinun tehtäväsi on hyödyntää näitä resursseja ja tehdä arjessasi hyvinvointiasi tukevia valintoja. Et ole siis vastuusta yksin. Muista, että työterveys on kumppanisi ja tukenasi aina, kun kaipaat tukea työkykysi ylläpitämiseen. Mistä kannattaa aloittaa, kun tarvitsen apua työterveydestä? Ensisijainen työterveyden asiointikanava on Oma Mehiläisen digiklinikka, ajasta ja paikasta riippumatta. Oma Mehiläisen digiklinikan työterveysasema on nopein ja helpoin reitti avun äärelle. Useimmat työterveyden asiat voidaan hoitaa etäyhteyksien avulla. Digiklinikan työterveysasemalta saat apua kaikkiin terveyshuoliisi, kuten sairauksiin ja akuutteihin oireisiin, mielen hyvinvoinnin haasteisiin sekä tuki- ja liikuntaelinvaivoihin. Asiointi aloitetaan vastaamalla automatisoituun vointikyselyyn, jonka perusteella digiklinikka ohjaa sinut keskusteluun oikean työterveyden asiantuntijan kanssa. Mistä tiedän, mitä työterveyden sopimukseni kattaa? Työnantajasi määrittelee, mitä palveluita työterveyssopimukseenne kuuluu. Saat ajantasaiset ohjeet palveluiden käyttöön aina omalta esihenkilöltäsi. Näet sopimukseesi kuuluvat palvelut ja mahdolliset rajoitukset myös suoraan Oma Mehiläisestä. Sovellus ohjaa sinua automaattisesti ja ilmoittaa, jos jokin palvelu ei kuulu sopimukseesi tai palvelun käyttöön liittyy rajoituksia. Tuleeko minun olla yhteydessä työterveyteen vai voinko sopia sairauspoissaolosta työpaikalla esihenkilöni kanssa? Lyhyisiin sairauspoissaoloihin liittyvät asiat suosittelemme sopimaan ensisijaisesti oman esihenkilön kanssa, joka tarpeen tullen ohjaa hakemaan sairauspoissaolotodistuksen työterveydestä. Jos oma vointi huolestuttaa, on suositeltavaa ottaa yhteyttä työterveyteen Oma Mehiläisen digiklinikan kautta tai hakeutua työterveyden vastaanotolle. Milloin riittää etäasiointi digiklinikalla ja milloin on syytä varata aika fyysiselle vastaanotolle? Oma Mehiläisen digiklinikka on helppo tapa saada apua moniin yleisiin vaivoihin. Voit asioida siellä esimerkiksi seuraavissa tilanteissa. Yleiset oireet ja infektiot, kuten hengitystieinfektiot, esim. Flunssa, yskä ja kurkkukipu. Silmätulehdukset, naisten virtsatietulehdus tai muut virtsaamiseen liittyvät oireet, akuutit vatsavaivat, esimerkiksi ripuli ja oksentelu,
sekä uudet tai lievät tuki- ja liikuntaelinten oireet. Digiklinikka auttaa myös iho- ja allergiaoireissa, eli esimerkiksi ihottumissa, ihotulehduksissa ja hyönteisten puremissa sekä allergiaoireissa. Voit olla yhteydessä Digiklinikkaan myös mielen hyvinvointiin liittyvissä oireissa, jos sinulla on huoli omasta jaksamisesta tai mielen hyvinvoinnin haasteita. Joskus oire vaatii ammattilaisen tekemän tutkimuksen ja käyntiä fyysisellä vastaanotolla. Hakeudu suoraan fyysiselle vastaanotolle erityisesti kun vaivasi vaatii fyysistä tutkimista, esimerkiksi kuuntelua tai tunnustelua. Kyseessä on tapaturma, esimerkiksi kaatuminen, haava tai venähdys, tai sinulla on neurologisia oireita, kuten poikkeuksellista päänsärkyä, huimausta, raajojen kömpelyyttä tai muistiongelmia. Kenelle asiantuntijalle voin varata ajan? Voit varata ajan työterveyshoitajalle kaikissa terveyteen ja työkykyyn liittyvissä asioissa. Jos sinulla on tuki- ja liikuntaelinten pulmia, voit varata ajan työfysioterapeutille. Työpaikallesi nimetty moniammatillinen työterveyden tiimi on tukenasi. Moniammatillinen työterveyden tiimisi varmistaa, että sinut ohjataan aina tilanteeseesi sopivimmalle asiantuntijalle. Moniammatilliseen työterveyden tiimiisi kuuluu työterveyshoitaja, työterveyslääkäri, työfysioterapeutti ja työterveyspsykologi. Työterveyshoitaja on tukenasi kaikkiin terveyteen ja hyvinvointiin liittyvissä asioissa, kuten työhyvinvoinnissa, ravitsemuksessa, päihteiden käytön huolissa tai uneen liittyvissä asioissa. Työterveyshoitaja myös toteuttaa terveystarkastukset ja pitää sinun yhteyttä, jos joudut jäämään esimerkiksi pitkälle sairauspoissaololle. Työfysioterapeutti on tuki- ja liikuntaelinasioiden erityisasiantuntija, jonka vastaanotolle et tarvitse lähetettä. Työfysioterapeutille kannattaa hakeutua esimerkiksi silloin, kun työ aiheuttaa sinulle lieviäkin tuki- ja liikuntaelinten oireita. Esimerkiksi akuuteissa ja äkillisissä selkäkivuissa kannattaa hakeutua ensisijaisesti työfysioterapeutin vastaanotolle. Työfysioterapeutti arvioi tilanteesi ja antaa hoito-ohjeita sekä ergonomista ohjausta. Iso osa tuki- ja liikuntaelinoireista ei vaadi lääkärin arviota ja saat fysioterapeutilta ohjeet kivun itsehoitoon. Työterveyslääkäri auttaa sinua kaikissa työkykyysi liittyvissä terveysasioissa, niiden hoidossa ja arvioinnissa. Työterveyspsykologi on mielen hyvinvoinnin ja työkyvyn asiantuntija, joka auttaa sinua esimerkiksi työuupumuksen aikana ja siitä toipumisessa. Työterveyspsykologin vastaanotolle pääsee työterveyshoitajan, lääkärin tai työfysioterapeutin tekemän arvion ja lähetteen perusteella. Työterveydestä on saatavilla monipuolista tukea työkyvyn edistämiseen. Mielialavalmentaja tarjoaa matalan kynnyksen keskusteluapua elämän kriisitilanteisiin. Mielialavalmentaja on lisäkoulutuksen käynyt työterveyshoitaja, jonka vastaanotolle pääset helposti ilman lähetettä. Univalmentaja auttaa sinua löytämään tehokkaita ja lääkkeettömiä keinoja univaikeuksien hoitoon. Univalmentaja on lisäkoulutuksen saanut työterveyshoitaja, jonka vastaanotolle ei myöskään tarvitse lähetettä. Päihdeasioihin perehtynyt työterveyshoitaja on tukenasi silloin, kun oma päihteiden käyttö mietityttää. Päihdeasioihin perehtynyt työterveyshoitaja on luottamuksellinen tuki ja apu tilanteesi selvittämisessä sekä jatkohoitoon ohjautumisessa. Työterveydestä on saatavilla myös monia matalan kynnyksen palveluita ennaltaehkäisyn tueksi. Huoli omasta jaksamisesta chat-palvelun kautta voit puhua huolistasi ammattilaisen kanssa matalalla kynnyksellä ajasta ja paikasta riippumatta. Tuki esihenkilötyöhön chat-palvelun kautta esihenkilö saa matalalla kynnyksellä tukea esihenkilötyön haasteisiin. Omamehiläisen maksuttomasta videokirjastosta löydät yli 120 eri videosisältöä hyvinvointisi tueksi. Voit katsoa asiantuntijoidemme vinkkejä esimerkiksi jaksamiseen, mielialaan ja uneen liittyen silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Mehiläisen 14 erilaista valmennusohjelmaa auttavat sinua ylläpitämään terveyttäsi ja työkykyäsi. Valmennusohjelmia löytyy muun muassa painonhallintaan, liikunnan aloittamiseen ja savuttomuuteen liittyen. Voit kysyä lisätietoja valmennuksista omalta työterveyshoitajaltasi. Vastuu omasta työkyvystä on yhteispeliä. Työntekijänä on tärkeää, että pidät huolta itsestäsi. Huolehdit jaksamisestasi niin fyysisesti kuin henkisestikin. Huolehdit riittävästä levosta, hyvästä ravinnosta ja liikunnasta, jotka ovat hyvinvointisi perusta. On tärkeää, että haet apua ajoissa.
Ja puhut työhön liittyvistä haasteista esihenkilösi kanssa sekä ymmärrät, että elämään kuuluu vastoinkäymisiä, joista voi ja kannattaa keskustella. On tärkeää, että ymmärrät työterveyden roolin. Ymmärrät, että työterveys keskittyy ennaltaehkäisyyn ja työkykysi tukemiseen. Ja että akuuttien sairauksien hoito on työnantajasi tarjoama arvokas lisäetu. On tärkeää, että noudatat yhteisiä sääntöjä. Ilmoitat sairaspoissaolosta aina ensin esihenkilöllesi. Ja muistat myös, että peruuttamattomasta vastaanottoajasta koituu lasku sinulle itsellesi. Otathan rohkeasti yhteyttä työterveyshuoltoon, jos terveysasiat mietityttävät. Moni asia on helpompi hoitaa, kun niihin tartutaan ajoissa.